hyvä huomiota teille, että tulen sinne. Mä huomioon teillekin vaan. No tosiaan. Hyvä huomioon teillekin, mä tosiaan liittyisin. Uut video tulla ja... Tosiaan toi... Niin, että mun kommentteja herännyt näin pois päin. Ja mä tota tässä nyt katon telkkaria. Ei sen enempää sitä. Ja chattain siellä vähän. Ja näin. Näin pois päin. Missä muutama tekisin tänään? No. Muuten mulla ei niinku oo tällä hetkellä mitään, mutta näin. Et sellaista vittu. Katon nyt ja katarataan. Ja katsotaan sitten ensi kohdassa taas mulle. Terve taas teille, totta, ja kello on nyt tällä hetkellä tuon verran. Tästä on. Otka hetki. Valot päällä. Eli 19.25 on kello. Ja näin pois päin, niin tästä sitten aloitan. 19.25 on kello. Tai keskiviikkoon. Näin niin tota... Tästä tulee vähän niinku My Day -tyyppinen sitten, mutta ei se mitään. My Daykin on hyvä. Tota noin. Mut hei, mä näytän teille. Kellaista, jos mä näyttää noista tässä. Siinä on hyvät. No, vähän eteen. Nyt. Siinä on hyvät. Ja aloitetaan nyt tästä samalla sitten. Nyt tuli mulle paketti. Yhden tota papaajan nuuskoitettiin. Mä näyttäisin teille näin. Voitkin näyttää näin.
Ben sana amay deriz bu arada sonra. Güzel bir şey vardı. Maydı nyt on päivä siis 19 keskellä 19 kuun. Mä aloitan nyt näistä. Ai niin, ottakaa mun käteen kesä vielä. Ottakaa hetki. Eikö toi? Vielä pitäis olla täällä. Eikö vaikkanen tulla? Missä on meidän vyömme? Samalla tarkoittaa, että täällä on tällä hetkellä. Astetta lämmintä ja 47% ilmanpaine. Mutta se vyö täytyisi jossain sekin. Tuossa on se. Tuleekin löytää.
Yksi. Joo. Okay, the
Gina's gonna call.
Sí, no, nähdään taas sitten. Nyt mä en kuule kattomaan. Palaamaan sinne. Poliisipäivä.